Esikoisemme on nyt toisella luokalla, eli meillä on kokemusta kokonaisesta kouluvuodesta japanilaisessa lähikoulussa. Japanilainen koulu poikkeaa aika monellakin tavalla suomalaisesta ja olemmekin keränneet tähän videoon 10 mielestämme jakamisen arvoista erikoisuutta. Japanilainen kouluvuosi alkaa huhtikuussa ja päättyy maaliskuussa. Koulu aloitetaan siinä lukuvuonna, eli ei kalenterivuonna, kun lapsi täyttää 7 vuotta. Lukukausien väliin ajoittuva kevätloma sijoittuu yleensä juuri sopivasti Sakura Hanamin eli kirsikankukkien kukoistuksen aikaan. Lukuvuosi jakaantuu 3 lukukauteen, joiden väliin sijoittuvat kesäloma, talviloma ja kevätloma. Nämä lomat ovat Suomeen suhteutettuna suhteellisen lyhyitä, mutta pitkin vuotta ripotellut kansallisvapaapäivät takaavat lapsille jonkin verran ylimääräisiä pidennettyjä viikonloppuja. Japanilaisessa koulussa lukujärjestys on hyvin säännöllinen. Ja ainakin tässä meidän lähikoulussamme aamuisin koulun portit ovat auki 7:15, ja jos tulet myöhässä, niin pitää soittaa summeria päästäkseen sisään. Koulun aloitusajassa ei meidän kokemuksemme mukaan ole ollut yhtä ainoatakaan poikkeusta. Ja kouluaamu aloitetaan erinäisillä säännöllisillä aamutoimilla ja esimerkiksi seuraavan päivän läksyt kirjoitetaan heti aamusta semmoisen reissuvihon kaltaiseen renrakucho-nimiseen vihkoon. Japanilaisessa koulussa tarjotaan monipuolinen koululounas, joka syödään luokassa oman pulpetin äärellä. Ruokana on joka päivä aina jokin pääruoka, keitto, leipä tai riisi sekä juomana maito. Ja koululaiset tuovat kotoa ruokailuvälinepussukassa aterimet sekä ruokailuliinan ja hammasharjan. Kaikkien on istuttava hiljaa paikoillaan siihen asti, että jokainen luokan oppilas on päättänyt ruokailun ja sen jälkeen siivotaan ruokailun jäljet ja käydään pesemässä hampaat. Tähän asti tyttärellämme on ollut joka päivä läksynä matematiikkaa, lukemista ja kirjainharjoituksia. Viikonlopuksi on usein myös pienen esitelmän tai kirjoitelman tekoa. Opinnoissa edetään nopeasti ja on hyvin tärkeää pysyä tahdissa mukana, sillä 30 oppilaan luokissa opettajalla on valitettavan vähän aikaa keskittyä yhden oppilaan erityistarpeisiin. Ja myös lomille annetaan läksyjä. Erityisesti noin 40 päivän mittaista kesälomaa ei saa vietää jouten, vaan jokaisesta oppiaineesta annettiin erilliset kesälomaläksyt. Ensimmäisellä luokalla niitä olivat muun muassa kokonainen pieni matematiikan kirja, 15 sivua kirjainharjoituksia, 1 kirjan lukeminen ja vapaa-valintainen taideprojekti. Lisäksi lapset saavat kotiinsa hoidettavaksi koulussa istuttamansa viherkasvin. Talvilomalla oli myös käsialaharjoituksia, kirjan lukemista ja esitelmä, minkä lisäksi lasten kuului auttaa äitiä uuden vuoden siivouksessa. Ainoa läksytön loma lukuvuoden aikana oli lukuvuoden vaihtava kevätloma. Japanilaisessa koulussa lapset opetetaan heti pienestä kantamaan vastuuta yhteisestä omaisuudesta ja koulussa on muun muassa säännölliset siivouspäivät, kun lapset siivoavat koululuokan ja käytävät. Lattiat lakaistaan ja pestään ja pölyt pyyhitään. Lapset osallistuvat myös kouluruokailun käytännön järjestelyihin ja jokainen on vuorollaan kantamassa ruokia ja ruokailuvälineitä luokkiin ja jakamassa lounasta luokkatovereilleen. Lapset ovat myös erinäisissä kuulutusvastuissa, joissa he ohjaavat vuoroin luokan edestä koulupäivän kulkua. Japanilainen koulureppu on aivan oma erityisyytensä. Täällä lapsille hankitaan ykkösluokkaa varten laadukas ja tukeva nahkareppu, jota ihanteellisesti käytetään läpi koko ala-asteen. Uutena tämä reppu saattaa maksaa jopa satoja euroja, ja esimerkiksi päiväkodissa koulurepun esittelykierros oli ihan oma ohjelmanumeronsa. Me kuitenkin löysimme lapsellemme vähän käytetyn ja sievän randosseryn läheisestä kierrätyskeskuksesta ilmaiseksi.
Saimme koulun alkaessa pitkän listan erinäisiä hankittavia kouluvälineitä. Niitä ovat muun muassa tarkasti mitoitetut kangaskassit erinäisten oppiaineiden tarvikkeille, tietyn kokoinen laatikko askarteluvälineineen, henkilökohtaiset siivousrätit ja pyykkipojat, sisäkengät, hammasharja ja pianika. Lisäksi on tärkeänä magneettipenaali, joka täytetään 4 lyijykynällä, punaisella korjauskynällä, paksulla kirjoituskynällä, kumilla ja viivottimella. Mitään ylimääräistä kouluun ei saa ottaa mukaan, eikä muun muassa käyttää koruja tai kelloja. Tavallisella kaupungin ala-asteella ei käytetä koulupukua. Liikuntatuntia varten hankitaan kuitenkin koulun oma urheiluasu, jota käytetään liikuntatuntipäivinä koko koulupäivän ajan. Koululaisilla on myös 2-värinen käännettävä lippalakki sekä kesän uimatuntia varten erityinen uima-asu. Kesän kynnyksellä on koulun suuri urheilupäivä, Undokai. Se on yksi päiväkoti- ja kouluvuoden kohokohdista. Urheilupäivänä koko koulun oppilaat jaetaan 2 suurjoukkueeseen, Aka ja Shiro, eli punaiset ja valkoiset, jotka kilpailevat keskenään juoksussa. Omaa joukkuetta kannustetaan täysillä. Lisäksi kaikki luokka-asteet esittävät omat tanssiohjelmanumeronsa, joiden vaikeusaste kasvaa ikätasojen mukaan. Toinen suuri päivä on Ongakukai, eli musiikkijuhla, jossa lapset esittävät luokkina musiikkiesityksiä. Koulussa opettajat puhuttelevat lapsia sukunimellä, johon lisätään kohtelijan neutraali san-pääte. Päiväkodissa lapsia kutsutaan yleisesti vielä etunimillä, johon lisätään läheisyyttä ja hellyyttä kuvaavat chan tai kun päätteet. Lapset kuitenkin kutsuvat toisiaan pääsääntöisesti etunimellä koulussakin, varsinkin jos ovat ystäviä keskenään. Meidän sukunimemme on vähän vaikea lausua ja tyttäremme kohdalla koulussa on tehty poikkeus. Opettajakin kutsuu häntä etunimellä, johon yhdistetään kohtelias san-pääte. Ja ymmärtääksemme näin on laita koulun muidenkin ulkomaalaisten oppilaiden kohdalla. Japanilainen peruskoulu on periaatteessa uskonnoton. Mutta koska monet shintolais-buddhalaiset käytännöt ovat hyvin syvälle juurtuneita kulttuuriin, ne näkyvät myös koulumaailmassa. Lapsemme on muun muassa opettajan ohjaamana askarrellut koulussa Tery paperinuken ja kirjoittanut Tanabata rukouspyynnön. Maassa, jossa valtaosa kansasta mieltää itsensä shintolais-buddhalaisiksi, emme ole yllättyneitä siitä, että tämä uskonto näkyy jollain tasolla myös koulussa. Koulun kautta olemme itsekin oppineet lisää näistä paikalliskulttuurin, paikallisuskonnon erityispiirteistä ja päässeet keskustelemaan niistä omien lastemme kanssa. Erityisesti Tery paperinukke herätti sekä meissä että lapsessamme jonkin verran kysymyksiä. Opettaja oli kertonut, että nukke laitetaan oven tai ikkunan pieleen roikkumaan ja siltä toivotaan hyvää säätä. Tässä tapauksessa Undokai urheilujuhlaa varten. Nopealla nettihaulla pystyimme yhdistämään nuken japanilaiseen taikauskoperinteeseen. Nukke ripustetaan oven tai ikkunan pieleen, siltä toivotaan hyvää säätä. Ja mikäli toive toteutuu, nukke upotetaan sakeen eli alkoholiin, ja mikäli sitten taas toive ei toteudu, nukelta katkaistaan pää. Kyselimme nukkeen liittyvistä uskomuksista ja perinteisistä paikallisilta ystäviltä ja tuttavilta. He eivät mieltäneet nukkea sinänsä uskonnolliseksi. Yksi selitti, ettei nukkea varsinaisesti rukoilla, vaan sille esitetään toive. Tanabata kesäjuhlaan liittyviin rukouspyyntöihin suhtaudutaan ymmärtääksemme jossain määrin samalla tavalla. Tämä rukouksen ja toiveen erottelu on kuitenkin meille hieman epäselvä. Kenelle toiveet esitetään? Ketä niin sanotusti rukoillaan, ja mikäli tämä toive tai rukous toteutuu, niin ketä siitä kiitetään? Japanilainen ehkä mieltää rukouksen muodollisena toimituksena, joka tehdään temppelissä tai pyhäkössä. Kristitylle rukous on kuitenkin pohjimmiltaan keskustelua Jumalan kanssa. Se on yhteyttä Jumalaan. Voimme tuoda toivomme ja kiitoksemme Jumalalle paikasta ja ajasta riippumatta ja myös hyvin vapaalla tyylillä. Ratkaisevaa on, kenen kanssa keskustelemme, eli kenelle osoitamme rukouksemme. Tery nukke oli tyttäremme mielestä söpö, mutta sen
Merkityksestä oli luonnollisesti käytävä keskustelua. Kysyimme tyttäreltämme, että voiko nukke kuulla rukouksemme ja toiveemme. Vastaus tuli kuin apteekin hyllyltä, no ei tietenkään. Kenen puoleen siis voimme kääntyä, jos haluamme, että pyyntömme todella kuullaan? Jeesuksen. Samalla keskustelimme vähän ensimmäisestä käskystä. Emme siis esittäneet pyyntöjä paperinukelle. Kristittynä saamme luottaa kaikkivaltiaaseen Jumalaan, joka todella kuulee meidän rukouksemme. Me saamme rohkeasti lähestyä Jumalaa uskoen, että hän kuulee meitä, mitä sitten pyydämmekin hänen tahtonsa mukaisesti.